Suomi on jääkiekon maailmanmestari. Wuhuu! Jippi! Suomi voitti MM-kultaa. Konsta teki hienon maalin. Jippi! Kaikilla on kivaa. Juhlitaan, riemuitaan. Mutta ainahan ei ole näin ollut. Suomen jääkiekkomaajoukkue. Täältä kun googletellaan vähän sen, katsotaan Wikipediasta. Ensimmäinen ottelu oli kunnon murskahäviö Ruotsille, mutta suurin voitto on ollut aikamoinen murskahäviö Norjalle. Suurin tappio on ollut aika kova, 24-0. Vuonna 1958, Mutta täytyy sanoa, että ihan hyvin ollaan menestytty. 5 kultaa, 9 hopeaa, 3 pronssia MM-kisoissa. Olympialaisissa 1, 2 ja 5. Se on aika kiva. Ja ensimmäinen maailmanmestaruuskulta oli Ruotsissa vuonna 1995. Ja tämähän on se legendaarinen, mitä kaikki muistelee ja ihannoi aina. Tai että oli. Tää kyllä saa näyttämään tää mustavalkokuva siltä, että tästä olisi niinku ihan tuhottomasti aikaa. Onhan siitä kauan aikaa jo. En sitä kiellä, mutta ei nyt noin kauan. Mikä on viidenkin tällä hetkellä? En tiedä. En ole ikinä kokenut tämmöistä. Hyvä! Hei maailmanmestari! Hei maailmanmestari! Hei! Suomi on jääkiekon maailmanmestari! Hei maailmanmestari! Hei maailmanmestari! Ville Peltonen IFK! Siellä on ollut juhlahumua ja voittotunnelmaa. Aina ei ollut niin. Suomi ei ollut aina maailmanmestari. Oli aika, kun Suomi oli aika huono jääkiekossa. Superprof.fi blogi, kuka sitä on? Aleksi on kirjoittanut tämän vuonna 2023. Jääkiekko alkoi lajina muotoutua 1800-luvulla Kanadassa ja Suomessa peliä alettiin pelata 1800- ja 1900-lukujen taitteessa. Jäähockey-peliä pelattiin Suomessa jo 1800-luvulla, vaikkakin uusi laji ei vielä silloin saavuttanut suurta suosiota urheilevan kansan parissa. Tärkeä hetki suomalaisessa jääkiekkoulussa on Tapanin päivä 1926, jota voidaan pitää eräänlaisena jääkiekon syntymäpäivänä Suomessa. Tuolloin Luistiliiton puheenjohtaja Yrjö Salmisen kerrotaan tuoneen pelivälineitä Tampereen Pyhäjärven jäälle ja lausuneen legendaariset sanat "pelakkaa pojat". Ensimmäisenä seurojen välisenä otteluna voidaan pitää vuonna 1928 pelattua Tampereen Pyrinnön ja Tampereen Palloilijoiden välistä ottelua. Kato, Pyrintö mokoma. Suomi hyväksyttiin kansainvälisen jääkiekkoliiton jäseneksi samana vuonna, eli 28. Mielenkiintoista kyllä, Suomen jäähokiliitto perustettiin vasta seuraavana vuonna 1929. Pappa ollut 12 vuotta, kun Suomi hyväksyttiin kansainvälisen jääkiekkoliiton jäseneksi. Kaikkea kanssa. Täällä on kuule museoviraston valokuvia, löytyy kaiken näköisiä. Katsotaan jääkiekkoottelu 1916. HDH ja Åbo Simklubs Hockeylag 5.3.1916. Samana vuonna kuin mun pappa syntyi. Siellä rouvat kiskoo menemään, hameet heilui. Oi että, tää ei oo kyllä, onko tää sitä perinteistä jääkiekkoa? On niin kyyrissä, että tuo on pakko olla joku niin vanhempi muoto siitä. 1938 Helsingin yhteiskoulu reaalilukion voitokas jääkiekkojoukkue. Suomi vastaan Kanada jääkiekkoottelu 1961. Suomen jääkiekkojoukkue vastaan Kanadan Trail Smoke Eaters joukkue Tampereella. Kanada hyökkäät Cal Hockley ja Ed Tampellini. Kato. Sveitsissä 61 voittanut kultaa. No onks nää sitten samoista peleistä? Just sopivasti tämän päivän teema on sopivasti Sveitsi. Sveitsissä kisattu, kun nyt tässä on justiinsa Suomi voittanut Sveitsissä. Katsotaanpas nyt ihan mielenkiinnosta, että onks tässä niinku. Missä nää niinku. Final round. Suomi on tullut 7-2 3 pojolla. Ok. Ai. Suomi on hävinnyt 6-0 Tsekkoslovakialle, voittanut Itä-Saksan 6-4, hävinnyt Neuvostoliitolle 7-3, Ruotsille 6-4 hävinnyt, tasapeli Länsi-Saksan kanssa 3-3 ja Kanadalle hävinnyt 12-1. Ui. Ja Yhdysvalloille 5-2.
Joo, ei ole mennyt kovin hyvin Suomella kisoissa. Final standing. Neuvostoliitto, Tsekkoslovakia ja Kanada. Tsekkoslovakia oli kyllä kovaa jääkiekossa. Mitenköhän on jakanut pokaalit sitten niin kuin Tsekkien ja Slovakkien keskellä, että 6 kultaa, 10 hopeeta ja 14 pronssia. Niin onko ne vaan niin kuin jakanut ne sitten keskenään silleen, että hieno homma. Kysytään ChatGP:ltä, jos se antaisi meille nopean vastauksen. Kansainvälinen jääkiekkoliitto IIHF tunnusti Tšekin tasavallan Tsekkoslovakian viralliseksi seuraajaksi, joten Tsekkoslovakian saavutukset ja tilastot perustuivat Tšekille. What? Slovakia aloitti omana maanaan uuden maajoukkuehistorian aluksi alemmilta sarjatasoilta. Mitä? Onko toi mukaan reilua? Slovakian näkökulmasta voidaan hyvin argumentoida, että monet Tsekkoslovakian mestaruusjoukkueiden pelaajista olivat slovakkeja, myös Slovakian alue ja väestö olivat osa valtiota, joka voitti mestaruudet. Siksi historialliset saavutukset kuuluvat ainakin osittain myös slovakeille. Vastaavia tapauksia on muuallakin. Neuvostoliiton olympia- ja MM-mitalita ei jaettu Venäjän, Ukrainan, Latvian, JNE kesken. Jugoslavian saavutuksia ei jaettu Serbian, Kroatian, Slovenian JNE kesken. Toisaalta joissakin lajeissa seuraajavaltio on perinnyt vanhan valtion tilastot. Siis mä niin ymmärrän sen, että jos joku hajoaa, jos vaikka Neuvostoliitto hajoaa, niin sitten ne vaan jää, ne mitalit ja uudet maat aloittaa uudestaan. Tsekkoslovakia hajoaa ja annetaan tsekeille eikä slovakeille. Miksei se voinut jäädä vaan Tsekkoslovakian saavutuksissa, Tsekki aloittaa alusta niin kuin Slovakia. Tuntuu oudolta, en ymmärrä. Monet slovakit itse pitävät Tsekkoslovakian saavutuksia osana omaa jääkiekkoperintöä, niin kuin kuuluukin. Hyvä slovakit. Otan osaa Slovakia. Teitä on kohdeltu väärin. Siellä on valokuvia tehtaalta jääkiekkohanskojen valmistuksesta. Jälkiuuni leipää ruismalta, semmoisenko paketteihin on pakattu. Siellä niitä valmistellaan. Ui, et nyt on muuten. Vitsi, siinä on kuule niin metallimiehen kello kuin ollaan. Voi vitsi, tommosen kun sais. Suomen mestarit mallia 67. Toi kuulostaa, eikö nykyään sanota, että Lauko nyt ampunut 19 maalia? Kuulostaa vähän häröltä. Ai, kato vanhoja keräilykortteja. Siinä on komeat pensselit ukolla. Tommi Buffalo salmelainen Hifkistä. On siinä pensseleitä kerraksi. Näin Suomen kultaleijonat palaavat kotiin. No oisko vaikka lentokoneella? 6 kultapelaajalla Kajaani yhteys. No hienoa, että teillä on sukulaisia Kajaanissa. Kiva juttu. Tääkin on kyllä jännä efekti. Tää kiekkofanit ryntäsivät torille juhlimaan kultamitalia. Kansanjuhla pidetään maanantai-iltana, niin eli tänään siis illalla. Kuvaan tätä maanantai-aamuna. Tai ei nyt kyllä ole aamu. Maanantai-päivä. Tää on jännä, miten porukka innostuu ja kiihottuu niin paljon näistä. No ei se multa oo pois. En ole vaan ite koskaan päässyt tähän maailmaan. Suomen jääkiekkomaajoukkue yllätti kaikki vuonna 1988 Calgaryn olympialaisissa nappaamalla hopeaan, kun Neuvostoliiton punakone voitti kultaa. Joukkueessa mukana ollut Kari-Piri Eloranta pitää edelleen olympiahopeaa uransa parhaana saavutuksena. Suomen jääkiekko-maajoukkueella menestyminen on nykyään rutiinia, mutta aina ei ollut näin. 80-luvun loppuun asti Suomen sijoitus esimerkiksi jääkiekon MM-kisoissa oli 4. tai huonompi. Kunnes vuonna 1988 Calgaryn olympialaisissa kaikkien yllätykseksi Suomi voitti hopeaa Neuvostoliiton punakoneen voittaessa kultaa. Tämä on sinänsä huvittava lause, koska aina sanotaan, että vaikka niin kuin tietysti korostetaan, että hopea ei ole häpeä ja niin edespäin, niin aina niin kuin ei voitettu kultaa, vaan hävittiin hopeaa. Suomi voitti hopeaa. Tietysti se on niin erilainen kokemus, että kun tuohon mennessä ei ollut saanut mitään vastaavaa, niin hopeakin oli iso juttu, niin kuin pronssi nyt Norjalle tällä hetkellä. Mutta se on vähän jotenkin silleen, niin kuin ajatus menee aina se, että pronssi voitetaan ja hopea hävitään. Et koska niinku, jos sä saat pronssimitalin, niin se olisi toinen vaihtoehto, että sä joudut 4, etkä sä saa mitään mitalia. Niin mutta sitten taas hopeassa sä oot niin lähellä saada kultaa.
Mitalia arvostetaan, koska se oli ensimmäinen miesten arvokisamitali. No mikä sitten on naisten? Arvokisamitali tuli jo vuonna 1989, kun Suomi voitti naisten ensimmäisten Euroopan mestaruuskisojen kultamitalin. Jos taas tarkoitat olympialaisia, naisten jääkiekko oli ensimmäistä kertaa olympiaohjelmassa Naganossa vuonna 1998 ja Suomi saavutti heti pronssimitalin. Jääkiekko-uralle tyttöjä ei 1980-luvulla juuri kannustettu. No ei tunnuta kannustavan tänä päivänäkään. Ottelun jälkeen itse Wayne Gretzky kävi onnittelemassa Suomen pronssijoukkuet aika kova. Gretzky itse ei onnistunut voittamaan olympiamitalia Kanadan hävittyä miesten pronssiottelussa Suomelle 2-3. Joo, kaiken näköistä. Palataksemme Calgaryyn. Eloranta on iloinen siitä, että hän pääsi läheltä seuraamaan sitä pitkää prosessia, joka nosti Suomen johtavien jääkiekkomaiden joukkoon. 70-luvun lopussa ja vielä 80-luvun alussa oltiin melkein tyytyväisiä, kun hävittiin Neuvostoliitolle vain 5-0 eikä tullut enempää turpaan. Se oli suomalaisessa jääkiekossa iso saavutus. Ensimmäinen mitali on ensimmäinen mitali. No se pitää paikkansa. Se on vähän niin kuin kaikessa. Kaikessa kaava toistuu. Se ensimmäinen jää aina mieleen. Muistatko vielä, Suomi voitti ensimmäisen jääkiekon MM-kultansa vuonna 1995. Ja sitä jaksetaan aina hehkuttaa. Mä muistan vaan tuosta, 6 vuotta myöhemmin, vuonna 2011 Suomi voitti toisen kerran MM-kultaa. Miten niin 6 vuotta myöhemmin? Mistä päivästä 6 vuotta myöhemmin? Aikamoinen typo on jätetty tohon. Noista 2011 kisoista mä muistan vaan ton Petri Nykordin, että se tippui sieltä rekasta. Eikö niin se oli pussi? Petri Nykord putosi leijonapussin katolta, keikat peruttu. Joo, muistan tämän uutisartikkelin. Muuta mä en sitten oikein, kyllä nyt ilmaveivit ja nämä tämmöiset muistaa, mutta tää mulla on jäänyt jostain syystä niinku päällimmäiseksi muistoksi, että sieltä se tippuu. Mitä? Kultalajunin lento on laskeutunut Helsinki-Vantaalle. Seuraa kultajuhlaa. Kato, se on just alkamassa. Kaikkea sitä. No hei. Kiitoksia kaikille, jotka katsoivat tämän videon. Tää nyt oli vähän tämmönen tutkiskelusekoilu. Pistä omat muistot ylös. Mikä on sinun ensimmäinen muisto jääkiekon parissa? Nähdään seuraavassa videossa, koska ikinä se nyt sitten onkaan. Näitä aina tippuilee silloin tällöin, kuten hyvin ollaan huomattu. Ei muuta kuin päivän jatkoja tai mitä ikinä kellon aikaa se nyt onkaan. Että se on morjes.